Moi! Mun nimi on Iisa Kela-Kauppila ja mä toimin Intos-asiantuntijana sekä kansallisen ekosysteemisopimuksen parissa. Mä teen Intos-yritysten auttamiseksi yritysyhteistyökoordinointia, brändäystä, organisointia ja yrityssparrausta. Sen lisäksi erilaisia toimia yritysten osaajapulan auttamiseksi. Mä oon jäsenen Tech-tiimissä, joka on Seinäjokisten teknologiateollisuuden yritysten ja teknisen kaupan alan yritysten verkosto. Tavoitteena on lisätä osallistuvien yrityksen liiketoiminnan kasvua ja kehittymistä. Missä mä oon erityisen hyvä? No, en mä tiedä, onko mä nyt erityisen hyvä, mutta sellainen yhteistyön luominen ja muiden mukaan innostaminen on mun mielestä sellainen asia, jossa mä tykkään niin kuin toimia, ja tällainen keskinäinen organisointi ja innostaminen. Mikä innostaa ja inspiroi? No, mä tykkään erilaisista haasteista ja ongelmien ratkaisemisesta. Ja sitten jos niillä ratkaisulla vielä joku pääsee eteenpäin konkreettisesti tämän ongelman ratkaisun jälkeen, niin se niin kuin inspiroi siinä. Ja näiden yritysten auttaminen tällä alueella.